nousen junaan, jätän taakseen tämän kaupungin. No niin, 7. ja 8. helmikuuta järjestetään Ylläksellä mahtava musiikkitapahtuma. Nimittäin meillä on todella hieno kattaus erilaista musiikkia, eri genrejä, joita esittää hieno big bandi. Ja 50 vuotta Suomen musiikkimaailma on valloittanut Boston Promenade. Eli perjantaina 7. helmikuuta Boston Promenade on omia solistien lisäksi lavalle kipuaa mahtava, lahjakas, kaunis, ihana ihminen Johanna Försti. Friday night is all right for dancing. Niinhän Elton John melkein laulaa. Ja lauantai-iltana Taikassa kello 21 Boston Promenaden solistina minä, Sami Pitkämä ja tietysti Boston Promenaden hieno oma solistiryhmä, jossa on paljon hyviä laulajia ja olette varmasti viihtymään. Se on todellinen aivokas. Ja tämän kaiken lisäksi sen jälkeen kun bändi on lopettanut soiton, bileet tietysti jatkuu. Taikassa esiintyy legendaarinen DJ Jusa molempina iltoina. Hän soittaa musiikkia vinyyliaikakaudelta, tuolta aikakaudelta, jolloin musa oli svengiä täynnä ja groovia täynnä ja hyvää hymyä ja kaikkea noin. Ja kaiken tämän lisäksi vielä lauantaina aion itse tehdä debutin luennoitsijana. Aion kertoa muusikon ja TV-kapellimestarin elämästä ja vähän mennä ehkä läpi omaa uraani ja kertoo vähän sellaisia asioita, mitä moni on varmaan halunnut tietää muusikon ammatista ja ei ole kuitenkaan koskaan kehdannut kysyä. Nyt on mahdollisuus siihen. Tää on siis kello 16 lauantaina Taikassa. Ja todellakin tää tapahtuma on koko perheelle, eli perjantaina kello 17 Bar Kaapissa. Bostonin komppiryhmä, vähän pienempi baari on kyseessä, niin myös pienempi yhtye, mutta varmasti hyvä lämmin tunnelma afterski siellä. Ja sen lisäksi sitten Boston sessio auringossa lauantaina kello 13, jolloin siellä sitten paljon musaa ja hyvää meininkiä ja ihan varmasti auringossa Ylläsen Eli nyt kaikki musiikin ystävät, tervetuloa 7. ja 8. helmikuuta Sport Resort Ylläs. Pite opi. Kyllä.